Nyt pääsitte vähän tutustumaan, miltä näyttää mun arkipäivä. Kiharoille hoitoa. Mä kyllä oikeesti niin rakastan näitä. Tukkapajalla laitettiin. Aika ihanaa siinä. On niin kauniit. Ja Figaro siinä. No lapset. Jaha. Figaro antoi vähän vauhtia Gimbalille. Siinä on itse musta paholainen. Musta paholainen olet. Fionalla tuhisee toi nenä niin kuin varmaan kuulette. Näytä, onko sulla räkää? Nyt sillä on flunssakin. Sillä aina tulee flunssa, kun se stressaa. Mut sillä siis tuhisee toi nenä muutenkin ja hänen pitäisi mennä nenän tähystykseen. Huulimeikin tekeminen on tylsää, kun ei voi mölistä mitään. Kiva viesti tullut yksi loistava lauluntekijä. Nähtiin tuossa viime vuoden puolella vähän sovittiin, että voisi jotain yhdessä tehdä. Sitten mä eilen vähän muistuttelin, että miten olisi. Niin oli nyt vastannut, että joo. Mutta on oikeasti tällä, että välillä kun sovit jonkun jotain, niin pitää vaan itse olla aktiivinen. Ja pitää vaan itse kysellä perään. Vaikka se tuntuisi miten pöljältä ja tuntuu siltä, että sä et häiritset kaikkia, niin se on vaan pakko. Ihmisillä on niin paljon kaikenlaista, että ihan normaalia, että sitten unohtuu. Täytyy olla aktiivinen. Tyypeillä on laatikot niin kuin ylhäällä ja alhaalla. Aina tyhjennetään ylhäältä ja sitten viedään lämpöviltti. Menepä Figaro. Viedään lämpöviltti samalla. Mene. Samalla alakertaan. Mene nyt. Toi on ihan taalleen tuohon eteen portaissa. Lämpöviltti alakertaan. Et Figaro tarkenee ja tyhjennetään täältäkin laatikko. Figaro on tämmönen, että se aina touhuu mukaan kaiken mahdollisen. Tässäkin kun laatikkoa tyhjentää, niin Figaro on aina mukana. Teetä mua hetkeksi rauhaa. Se on semmoinen seurakissa. Täällä vähän niin kuin näytetään jo odottava. Pitäis olla jo. Mitä ihmettä äiti, miksei ruuat ole vielä kipoissa? Tai ihan täynnä kaikkia kissoittuja. Tässä on puita. Täällä on tämmönen juoksupyörä. Täällä on kissoja juttuja. Siis kattokaa ihan oikeesti, koko mun alakerta on täynnä kaikkia kissoja juttuja. Tuli tuolta Ladylinein Marikalta viesti, että hän myöhästyy muutaman minuutin, että voin vaikka pyöräillä hetken, jos hän viivästyy. En pyöräile. Meillä on tänään siis ihan vaan semmonen, tai pitäisi ymmärtääkseni olla semmonen keskustelujuttu, kun hän tekee mulle sen ohjelman, niin eipä nyt heti aleta hurjiksi ja pistetä mua sinne pyöräilemään. Mä oon menossa tänään ihan vaan kuulkaa keskustelemaan. Tää mä tarviin niinku mukaan, kun mä kuvaan tätä mun mahtavaa videoa. Tarviinko mä muuta kuin tää kamera? Auto avain. Siis naapurit salee luulee, että mä kuvaan jotain Iholla-sarjaa tai jotain muut järkevää, kun mä lähden nyt kävelemään. Että kameran kanssa oikeesti mä kuvaan vaan jotain helvetin idioottia YouTube-maideita. En mä ottanut mitään juomapulloja enkä yhtään mitään mukaan, kun mä oon oikeesti menossa ihan vaan keskustelemaan tonne. Mut saa nähdä. Siis mun mielestä tää oli niinku... Tää oli semmonen keskustelu. Ja ensi kerta oli semmonen jumppa. Onko mulla puhelin, koska tää on niin jännä, kun mä kannan tätä kädessä, niin puheliakki unohtuu. Kaikki mukaan. Let's go. Kuka oikeesti niinku laittaa oman kuvan konepeltiin? Hitsi, mikä läppä. Olisikohan mun pitänyt ottaa tosta niinku jumppakengät tietenkin, että mitä jos mun pitääkin tehdä jotain. Tää on kyllä ylisiisti. Täällä on infrapunasaunat ja kaikki. Wow. Täällä on kaikkia mahdollista. Ja sitten tuolla on semmonen, missä on hierontatuolit ja kompressiolahkeet, mun lempipaikka. Mä en tästä puolesta niin tykkää. Mut Marika meinasi, että se yrittää innostaa mut. Täällä voi keittää niinku kahviikin itse. Kahvi olisi kyllä tosi kiva. Oikeasti huomioidaan sun preferenssejä, sun tavoitetta, sun kehon koostumusta ja se, mitä sulla on ehkä fyysisiä muita tarpeita. Eli se huomioi sun kehon asentojen ja nivelmittausten perusteella sen, minkälaista tavoitetta meidän kannattaa lähteä ottaa, jotta me parannetaan niitä sun fyysisiä arvoja, mitä me saatiin tuossa Vispadi-analyysissä. Me ei tehdä takaketjuharjoituksia, eli ei tehdä mavea eikä hyppyä, ettei ne polvet ärry. Ja selänkierto kielletty, polven yliojennuksen esto, eli me tehdään se todella hallitusti. Tää on kyllä niin siisti tää sali. Mut silti mikä mua ehkä nyt kiinnostaa on noi kompressiolahkeet.
Täällä on tämmöiset kompressiolohkeet. Täällä on 2 näitä. Vähän tämmöistä venyttelyaluetta. Ja sitten on nämä sika-ihanat hierontatuolit. Otetaanko toi? Kaikki eri juttuja mitä saa. 20 minsaa ohjelma. Laiska ihmisen salitreeni. Ei tee siis mitään liikunnallista. Tulee vaan käyttää näitä kaikkia rentoutusjuttuja. Mutta siis palautuminen on tosi tärkeetä. Mä olin kuitenkin viikonloppuna keikalla. Ja mä oon hyppinyt ja pomppinut ja tehnyt kaikenlaista. Niin nyt sit voi vähän rentoilla. Sitten tää hierontatuoli, siis tää on niin kiva. Tää kyllä oikeesti niinku muljuttelee ihan kunnolla, et ei oo kyllä mikään niinku lelu. Nyt sitten alkaa ton PT Marikan kanssa treenit maanantaina ja kerran viikossa sitten treenataan yhdessä, niin ainakin tulee kerran viikossa edes tehtyä jotain liikunnallista. Katsotaan miten tästä sohvaperunasta tulee salikissa. Vai tuleeko? Nyt on hierottu. Mulla olisi tässä vielä pari tuntia ennen laulutuntia, mutta taidan ehkä käydä tässä välissä sitten kotona. Tai en mä tiedä, pitäisikö mun käydä syömässä jossain. Saapa nähdä. Jotenkin ärsyttää, kun on ollut niin synkkää, kun koko ajan sataa. Niin eilen mä olin jotenkin tosi uuvuksissa ja hirveän väsynyt. Luultavasti just sen takia, kun on niin hirvittävän synkkää. Ei oo kivaa. Vois paistaa aurinko ja olla kesä. Toi Ladyline on yhteistyössä munkaan, niin täytyy vähän laittaa postausta, että on käynyt siellä. Oli toi valoteknikko soittanut eilen illalla, mutta nyt kun yritin soitella takaisin. Ei se sitten vastaa, mitä hälliä Jerryllä ollut mielen päällä. Sitten tulee viesti, en voi puhua juuri nyt. Nyt mennäänkin kahville tässä välissä. Saavuttu mun lempikahvilaan, voi että mitä herkkuja siellä on. Mä aina käyn täällä, koska täältä saa ketoa. Näissä ei ole käytetty vehnäjauhoa, ei ole käytetty valkoista sokeria. Ei ole mitään ylimääräistä. Nämä on sairaan hyviä panoffee-kakkuu. Tää ei ollut ihan täysin keto. Mä otin tämmösen ihanan porkkanakakun. On kyllä hyvä. Hyvä puhua ruokasuussa. Ai niin. Kuvaavin. TV-alan tulevat ammattilaiset. Ei. Joo, niin siis kannattaa käydä maistamassa nämä kahvilat on tässä Oulun Pekurissa ja sitten on Helsingissä Pasilan Triplassa. Sitten laulutunnille. Mä en oo taas vaan muistanut tehdä mun kotitehtäviä tässä välissä. Miksiköhän sitä ei saa muutenkin niinku aikaiseksi tehtyä yksin? Et heti kun joku potkii, niin sit saa asioita tehtyä, mutta ei oikein niinku muuten tuu hirveästi. Kiitos. Viheellä tehdään 3 kertaa tuo sama. Joo. Mulle se näyttää siltä, että sä teit niinku mun mielestä niinku tosi loogisessa. Mut mun mielestä äsken koko ajan sanoit, mitä mun pitää tehdä, jos mun pitää itse tehdä, mä en ole ihan varma. Joo. Mä unohan sen jumppa-asteen. Just Et mä oon tehnyt näin. niinku 2 Just osaa näin. enkä 3. Niin. Olipas taas hyvä laulutunti. Toi Inga Söder on kyllä siis ihan huippuopettaja. Et se osaa kyllä jotenkin niinku selittää nuo asiat ja näyttää nuo asiat silleen, että niinku ymmärtää. Olen pitkään pitänyt kotisivuille päivitellä ensinnäkin uusi biisi. Koska kun Ketolankaa julkaistiin Kateuskin ansaitaan, niin mulla on vieläkin siellä se, että se on tulossa. Mä en oo laittanut sinne sitä, että se on julkaistu jo. Ja sitten Raideri on pitänyt vähän päivitellä, niin tehdään nekin päivitykset nyt tässä samalla. Ja kaikki tietokoneella tehtävä on mun mielestä tosi mälsää. Mä aina oikeastaan vähän niin kuin välttelen kaikkia näitä hommia, mitä pitää tehdä tietokoneella. Tuliko rakas sieltä? Hei, miten menee? Nokka tuhisee. Se vähän stressas, kun kävi siellä Kilpisjärvellä, niin nyt meillä on näemme taas flunssa puhjennut. Kiität kiinnostuksesta, koska se on mun mielestä aina tärkeää. Kiitos kiinnostuksesta ja sitten. Joo, sit asiaa. Tässä kohtaa hinta olisi. Nyt on ne tehty ja vähän tuommoista keikkasäätöä. Ensi kesälle tuli kyselyä yhteen tapahtumaan, niin sinne on nyt laitettu sitten tarjous Semin toimesta. Tuli luettavaksi Kalevan juttu. Anssi Juntto kysyi vähän kommentteja yhteen artikkeliin. Siinä on muitakin artisteja mukana, niin Anssi lähetti mulle tämän mun oman osan tästä. Ja hyvältähän tämä näyttää, kuten aina Anssin kirjoittamat. Mä tykkään kyllä siitä, että kun toimittaja ensin lähettää jutun nähtäväksi, että on mahdollisuus korjata sitä.
Kaikkihan eivät siis näin toimi. Mä usein kyllä itse omatoimisestikin pyydän jutun nähtäväksi. Et joskus mä selitän silleen, että sen ehkä helposti ymmärtää väärin, niin on se oikeasti kiva tsekata. Että kaikki on ymmärretty oikein. Piti tässä välissä alkaa katsoa Euroviisun semifinaalia, kun mä en jaksanut valvoa. Nyt on Suomi! Uhu! Hitto, toi Pete kyllä on kova laulaja. Mä en kestä, miten magee. Sitten alkoi matka kohti Tuohinon tilaa ja vettähän tulee aivan kaatamalla. Kaikkea turhan päivästä on kyllä niinku auton takaluukku täynnä niinku ihan makuupussista alkaen, mutta sateenvarjo ei ole. Mitä täällä tapahtuu? Siunaan kylvät. Ja sä pääsit lukijaksi. Mä pääsin tällä kertaa lukijaksi. No, ei se mitään. Koitetaan Muista niistä äänenkäyttöä. Mun iso ääntä. Mä yritän Tepolle sanoa, että sen pitää harjoitella tuota huutamista. Se on hyvin onnistunut kyllä. ei lähde ääntä edelle. Porisee mukaan vielä lämpimiksi. Vielä ootan, että Teppo ehtii vähän höpötellä nauhalle ja sit mä lähden kotia kohti. Hitsikö oli tämmönen keli, siis sataa ihan kaatamalla vettä, mutta yllättävän paljon oli kyllä porukkaa, niin kuin sateesta huolimatta. 32 oli syönyt tuossa ja olihan niitä nyt siinä muutama ylimääräinenkin. Itseä vähän meinas silleen välillä niin kuin silleen vähän jotenkin karvan verran ärsyttää. Oli niin kiva siinä kaatosateessa. Parasta on, että nyt olisi ollut niinku keli semmoinen aurinkoinen ja olisi päässyt saman tien lähteen tuosta niinku vettään kylvökonetta tuonne pellolle. Ruokaahan se pitäisi varmaan alkaa sitten seuraavaksi kuulkaas keksimään ja katsoa ne Euroviisujen semifinaalit loppuun. Heti kun suihkusta pääsee, niin uutta videota sitten laitetaan asiakkaalle vielä. Ja nyt sitten laitetaan vielä tuo asiakkaan video niiden Instagramiin ja Facebookiin. Ja sit mun päivä on siinä. Sit mä alan tekemään niinku ruokaa. Kello on nyt 6:30. Shirataki, nuudeli, sipuli, valkosipuli ja halloumi. Kohta sinne menee tomaattia ja basilikaa ja vähän mozzarella raastetta. Mulla olisi kyllä ihan mozzarellaakin, mutta mä en taida tuhlasta tähän. Nyt se on valmis. Mä alan syömään ja katsoo tuota Euroviisun eilistä semifinaalia. No on mähinä ainakin. Mulla on ruokapöytä, mutta silti mä aina niinku jostain syystä syön tässä. Tosi järkevää. Ei ollut vielä mitään ongelmia. Fionalla on ollut vähän enemmän hammasongelmia. Ne on hienot. Tosi hienosti. Figarolla on astma, niin meidän täytyy aina hengitellä astmapiipusta. Iltaisin mä aina pyrin vähän aikaa hengittelee ja sit menee nukkuu. Ja toivoo, että Figaro antaa nukkuu. Ja en tiedä, oliko tämä ihan tyhmä idea. Oliko tässä niinku mitään järkeä? Kiinnostaako teitä tällaiset? Jätä kommentti ja kerro. Mut nyt nukkumaan. Öitä.